No morjes, se on Jasse Valkolta, terve. Mä kerron teille yhden ärsytysasian ja sit mä kerron sille ratkaisun. Mä näytän teille semmosen fysikaalisen kikan, miten saatte pienestä kaiuttimesta paljon isomman ja selkeämmän äänen ulos. Tää mun räntti tänään koskee pieniä kaiuttimia. Minä vihaan lähtökohtaisesti mitätöntä soundia. Ja esimerkiksi toimistoilla tai jossain apteekeissa, pikkukaupoissa tai jossain, niin mua ärsyttää tosi paljon sellainen, että siellä joku radio soi jossain nurkassa silleen, että se just kuulee, mutta sitten kuulee kuitenkin. Eli se on semmoista melusaastetta, jolla ei tee mitään. Sä et kuule uutisista, että mitä siellä puhutaan, mutta et sä sitä musiikastakaan kuule, kuin ehkä vähän jotain haihattimen sihinää ja ässänsihahduksia. Ja sitten toinen, ihmiset puistoissa tai vastaavissa paikoissa, niin niillä on jonkunnäköinen matkakaiutin, joka on siellä jossain viltin reunalla. Aiheuttaa vaan ympärilleen melusaastetta, häiritsee muita. Toki tuo tunnelmaa, ei siinä mitään, mutta pitääkö sitä sun tunnelmaasi jakaa kaikille muillekin, jotka ei välttämättä piittaa niin siitä sun Kaijakoon best playlististäsi. Koska olen riistokapitalisti, niin annan ihmisille sitä, mitä he tarvivat ja haluavat. Eli meillä on Valkolla tällaisia pieniä mikrokaiuttimia. Näitä on eri väreissä, löytyy vielä roosaa ja sen sellaista. Ja sitten tällaista vähän isompaa Norrelmark Kormosta. Tämä on mun henkilökohtainen ja ihan klommoilla, koska tämä on siitä ekasta erästä. Ja tämä on varmaan jo 5 vuotta vanha. Mä käytän tätä päivittäin. Tämä on mulla suihkussa ja vaikka missä. Mut joo, nyt mä näytän teille pari kikkaa ja soitan ääniesimerkkiä, että miten nämä kikat vaikuttaa. Ja sitä varten mulla on korvissa binauraaliset mikrofonit. Eli nyt kun te pistätte hyvät kuulokkeet päähän, suosittelen yllätys valkoja, paatte ne kuulokkeet päähän, niin te kuulette saman, mitä minä kuulen. Eli tämä on autenttinen kokemus. Musiikkia. Noin. Tämä simuloi nyt sitä, että jossain toimistossa pölisee pikkupurkki jonkunnäköistä taustan musiikkia. Aika ponneton on soundi ja vähän tämmönen hälyinen, no taustamusiikin omainen. Kattokaa, kun me nostetaan se vaikka tosta tasolta ja pannaan se huoneen nurkkaan. Kuunnelkaa, miten ääni muuttuu. Noniin. Huomaatteko? Siihen tulee paljon enemmän pontta ja se selkeytyy. Ja mistä tää johtuu? Se johtuu siitä, että huoneen nurkat, nämä seinät heijastaa sen ääniaallon takas siitä kaiuttimesta. Ja jokainen uusi seinä aina vahvistaa sitä. Eli toisin sanoen, pankaa se pikkukaiutin jotain seinää vasten tai vastaavaa tasoa. Nurkka on parempi ja ihan toi niin kuin lattianrajan nurkka on esimerkiksi kotibileissä kaikkein paras, että jos teillä on joku tämmönen vähän pystyvämpi ratio, josta haluatte soittaa bilemusiikkia, niin pankaa se sinne lattianrajan nurkkaan, niin te saatte sieltä kaikkien täyteläisimmän bassotoiston ja se toimii se nurkka niin kuin torvena. Se hajauttaa sen äänen joka suuntaan tasaisesti. Niin yhtäkkiä se pikkukaiutin ei olekaan joku inisevä purkki, josta kuuluu etäisesti musiikkia jossain päin huonetta, vaan se koko huone lähtee soimaan ihan eri tavalla. Tämmönen pro-tip. Ja jos kuuntelette esimerkiksi äänikirjoja, mä käytän näitä. Mulla on aina esimerkiksi mökillä taskussa, kun mä teen puutarhahommia tai korjailen jotain ikkunanpokia tai vastaavaa, niin mä kuuntelen äänikirjoja ja podcasteja tällaisella, ja se on mulla taskussa, esimerkiksi rintataskussa tai ihan hupparin taskussa tai näin poispäin, niin se on lähellä mun kuuloelimiäni, niin mun ei tarvi soittaa sitä niin lujaa, ettei naapurit häirinny. Jos on jossain aidan päällä 3 metrin päässä, niin sitä pitää soittaa sitten sen verran lujempaa,
että sä kuulet, mutta niin kuulee sun naapuritkin. Ja esimerkiksi mulla on tässä, mä teen keittiössä aina aamupalaa, niin kun mä kuuntelen puheohjelmia, uutisia ja podcasteja, mulle on tälle maustehyllyssä paikka. Sen sijaan, että se olisi jossain tiskipöydällä, niin mä asetan sen tuohon. Hyvin selkeä. Ja jos asunnossamme nukkuu joku muu, silloin kun mä kuuntelen aamupalatoimissani ohjelmia, niin sitä ei tarvitse soittaa niin lujaa, että kukaan muu häiriintyisi. Tällaisia pro-tippejä, eikö se ole jännä juttu? Menkää sinne verkkokauppaan ostamaan Nordel Mikroja ja Nordel Mark 3 ja ihan näillä näppäimillä sinne tulee myös semmonen hauska kunnon boombox-tyyppinen tätä isompi malli, jossa piisaa muuten bassoa vaikka niin, että pistää tyrät rytkymään. Niikseen. Hyvä. No niin, mansplainaus loppuu tähän.